Suomen ympäristökeskuksessa on tehty tällainen Envimat-tutkimus, jossa tarkasteltiin Suomen kansantalouden materiaalivirtojen ympäristövaikutuksia. Ja yksi osa tätä tutkimusta oli selvittää, millaisia ilmastovaikutuksia erilaisissa tuotantoprosesseissa aiheutuu. Ja tässä samassa tutkimuksessa oli myös kulutuksellinen näkökulma, eli millaisia ilmastovaikutuksia erilaisten tuotteiden ja palveluiden kuluttaminen aiheuttaa. Eli tässä tutkimuksessa tuotettiin laskentamalli niveltä Envimat, jossa on käytetty erilaisia tilastolähteitä kansantaloudesta sekä erilaisista tuotantoprosesseista sekä kulutuksesta. Eli tämä on hyvin pitkälti sellaista työpöydän ääressä tehtävää työtä. Keskeistä Envimatissa on elinkaarinen näkökulma, eli siellä huomioidaan ihan tuotantoprosessien alusta lähtien sinne saakka, kun tuotteista tulee jätettä tai ne kierrätetään uudeksi raaka-aineeksi. Tässä mallissa mielenkiintoista on se, että siinä pystytään ottaa huomioon kansainvälinen kauppa. Eli kun me Suomessa kulutetaan sellaisia tavaroita tai sellaista energiaa, jonka alkuperä on jossain muualla kuin Suomessa, niin tämä malli pystyy ottamaan huomioon myöskin ne vaikutukset, jotka ovat syntyneet Suomen ulkopuolella. kotitalouksien näkökulmasta, kun asiaa katsotaan, niin monesti kuulee sanottava, että onko sillä mitään merkitystä, mitä itse kotona teen. Mutta kun tätä Suomen kansantaloutta katsotaan, niin itse asiassa 70 prosenttia meidän ilmastovaikutusta syntyy kotitalouksien kulutuksesta. No mistä se kulutus sitten koostuu? Niin tässä meillä on kuva, jossa näkyy, että asuminen on siellä tärkein ja isoin sektori. Ja siellä erityisesti lämmitys, lämmin vesi ja sähkö on ne tärkeät sitten on lisäksi liikkuminen ja ruokailu ja erilaisten tavaroiden ja palveluiden kulutus. Ja nämä ovat itse asiassa kaikki sellaisia asioita, mihin me voidaan itse arkisilla valinnoilla vaikuttaa. Eli kuten me tiedetään, niin kasvihuonekaasupäästöjä pitäisi vähentää ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Ja jotta voidaan mahdollisimman tehokkaasti pureutua niihin tärkeisiin asioihin, niin täytyy tietää, että mistä aiheutuu eniten päästöjä. Ja mä taas katson tätä asiaa niin kuin kotitalouksien näkökulmasta, niin esimerkiksi näitä Envimat-hankkeen tuloksia on hyödynnetty tällaisen ilmastodietti-laskurin lähtötietoina. Eli tämä ilmastodietti on laskuri, jossa kuka tahansa kansalainen voi laskea omat ilmastovaikutuksensa netissä.